Nenäpäivän Luukku esittelee sinulle Suomen kuumimpien tähtien asunnot, autot ja ystävät. Luukku sukeltaa hetkeksi julkisuuden glamuuriin ja paljastaa maailman, josta me muut vain unelmoimme. Ai, tulittekin jo. Mulla jäi avaimet sisälle. Mut me voidaan varmaan aloittaa tästä saman tien. Leikataan tää alku sitten kuntoon. Mä oon Samuli Vauramo ja tää on mun Luukku. Mulla on toi terassinovi auki. Mä käyn avaamassa ihan nopeasti, niin oottakaa te tässä. Mä tuun ihan kohta. Oli mennyt toi ristivedos toi terassinovi kiinni, niin joutui pistää tää ikkunan rikki, mut ei tässä mitään, kaupastahan näitä saa. Hei, menkää te vaan tonne etuovelle, niin mä tuun ihan just avaa se. No niin, nyt päästään asiaan. Ihan pikku haava tuli tossa mukana. Okei, hei, hyvä meininki. Meitsi on kyllä tottunut tällaiseen ja näyttelijänä joutuu kestää kaikenlaista. Mä en ole tunnettu siitä, että mä teen myös omat stunttini useissa elokuvissa. Itse asiassa yhden leffan kuvauksissa mä sain jopa lempinimen ja se on Sam the Slam. Mut tämmöisessä paikassa mä nyt sitten asun. On tullut aika hyvin tienattua ja johonkin ne rahat pitää sijoittaa. Mulla oli semmonen 104 tuossa Eiran rannassa, mutta se alkoi tuntua vähän liian ahtaalta. Niin rakennutin sitten tämmösen. Katso nyt sitten, kuinka kauan tässä viihtyy. Ja täältä löytyy tietenkin mun makuuhuone. Tätä ei ole mun sisustussuunnittelija saanut ihan vielä stylattua aivan mun näköiseksi, mutta se hoituu pikapuolin. Tässä on tämmönen chillailualue, jossa chillaillaan. Ja tässä on mun viihdekeskus. Mulla on täältä suora yhteys lähes jokaiseen maailman videovuokraamoon ja mä voin katsoa leffan kuin leffan 24/7. 50 tuuman taulutelkkari ja jos tää ei riitä, niin sit mä otan käyttöön valkokankaan 140 tuumaa ja videotykki. Tää on kaikki täysin automatisoituu. Esimerkiksi tän kankaan saa ylös kun painaa. Tästä on patterit vähän lopussa, mutta hei, jatketaan me matkaa. Ja sitten te haluatte varmaan nähdä mun saunan, ja se löytyy täältä. Seuraavaan kämppään mä niin rakennutan hissin. Ei kun tää on vessa. Eihän nyt sauna voi noin vaan kadota. Hei, mistäs me ei oo vielä katottu? Pitikö sinne mennä ulkokautta? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Keitä te olette? Me tehdään nenäpäiväohjelmaa Samuli Vauramon asunnosta. No, mitä te sitten täällä teette? Tämähän on mun asunto. Miten te olette päässyt sisään?